kun on video päällä, niin voisiko se kertoa jonkun kivan jutun? On siellä jonkinnäköinen kala. Tuota väriä ei kyllä kannata vaihtaa. Tuo on kyllä niin luottopeli tuo. Niin. Siitä oli muuten toisenkin värinen. Vähän se... Ootko nähnyt? Niin tästä samasta. Niin. Se on vähän niinku saman värinen, mutta ei se siltikään oo sama. Nilsun sivultahan saa nykyään tilattua mitä vain, mutta ne ei oo mitenkään halpoja. Onks kattonut? Okei, nuo muutenkaan nuo 5 senttiset nilsut, niin... Eikö ollut 25-30 markkaa silloin? Oli. Käviköhän sulla tuo? Niin. Otas nyt. Ei tää kyllä kirjolohia oo. Ei, hauki. Iso hauki. Toki sulla on niin pieni tuo vapaa. Täällä on iso hauki. Iso onki. Hyvin sama kohta, mistä tuli silloin se kymppi. Muistatko? Piki. No niin, YouTube-yleisö. Katsotaan mikä täällä on. Auki se on, kun se ei oo tullut kertaakaan pintaan. On iso hauki todennäköisesti. Mennään aika lujaa tässä. Voisiko olla todella iso hauki? Oo, kyllä mä luulen, että joku sellainen hiiri. Rauhas vaan. Ei oo mitään hätää. Jarrusti sen verran, jotta se pääsee vetämään. Yllätyksiä tulee varmaan jostain aina. Olisiko tää nyt joku oikein mörkö? Mä luulen, että
Voiko edes? Ei pääse irti tai? Ei se pääse irti, kohta rauhassa vaan. On niin lyhkään, että on vapaa. Kumpiko vetää? Kala vai? Aika kova se. Saa nähdä mikä metsä siellä. Oi herra Se on jes. kympi hauki. Varosta airoa. Varo airoa. Se on aivan siinä ilikuulla. Voi herra. Tulee. En saa täältä. Aloita. Voi vitsi Tuomo. Voi herra. Yli kymppi. Vitsi. Se on yli kympin kala. Jumalauta. Näin Tuomo. Nyt tuli YouTube-kontenttia. 5 senttinen nilsupoi. No niin, odotas nyt. Oota. Herra jes. Se on yli 10. Tää on 12. Tulokaa. Oota. Oi. Ootapas hetki. Laitan videon tosta niin. Ihan jees. Nyt meillä on kontenttia. Sanotaan, että ei olla vielä punnittu, mutta olisiko 10-12 kiloa. Ja 5 senttinen nils. Niin 5 senttiä nilsu. Ootapas nyt. Ota aivan hetki vielä. Eikö mitä? Irtos tuo uisti justiin. Vitsi. Oi vitsi. Paljonkohan on? Voi herra jes. 15 kiloa. Herra jesta. Tiedätkö? En Se on tiedä. sun elämässä suuri haukinen. Tiedätkö? Ootas mä otan. Jumalauta, mä haluan ottaa tästä nyt valoa. Hakkaan nyt sitä vähän, ettei se saana hyppää tuolta. Voi meillä on. Häh? Nyt tuli kyllä jotakin. Onpa et suuri. Oi herra. Sitten tähän Joo. Tää on nyt kaikista suurin varmahan mitä on ikänä. Sehän oli 10 silloin, minkä saatiin viime kevään. Mutta tää on 15. Voi vitsi. Silloin kato mäki sisällä. Voi vitsi. Aivan käsittämättä. Ootko huomannut, että mulla on joka vuosi saatu tuosta samasta kohdasta nuo jättihalmat? Häh? No koko koukukin taittaa 5 senttiä. Mitäs Veikko? Mä sanoisin, että 13,7. Jos se oli 10,3 se ja mikä se oli? Se oli kans yli 10, minkä mä sain silloin joskus aikoinaan, sä muistatko? Joo, joku sellainen. Joo. Mutta tää on vielä isompi. Tää on kyllä niinku Kato, tuolla on mäkiä. aika lyhkäinen tuo on kyllä niinku, mutta Niin, mutta tuohan on niin vitun paksu. otan tuon ankku. Meillähän on täällä YouTube-kontenttia vähän eneesti nyt kun on. Mikä hauska. Tuossa viimeinen valo. Siitä lyöt nyt. Nyt on hyvä asema. Odotat. Noniin. Joo.
pojat otahan täältä. Nyt saatiin Tuomon kanssa kyllä semmonenkin. Täällä on patteri. Paljon näyttää nyt. Eikö ollut edes 5 vaan? Ja tää edes näytä näin paljon. Monta metriä? Ei perhana. Eiks näytä? Näyttää. Paljonko? Ei 10,3 paljon. Eikö oo sen enempää? Ei ollu enempää. Perhana. Voi vittu, kyllä tää on kyllä enemmän kuin 10. Joo. Oi jumala. Aivan saa. Mä en nyt tiedä. On se kyllä mahdoton elukka. Aivan käsittämätön.